Moi! Tulin siis tänään kuulla teille vähän maideita. Mä menen mun kaverikkaan Litsillä. Just nyt mä oon pihalla. Mä oon pihalla sen takia, koska mä käyn kaupassa. Tai siis mä meen kauppaan. Niin kuin nyt tän heti. Topi tarvii kaurahiutaleita. Ei, Luka tarvii ei. Topi tarvii pateeta. Eli märkäruokaa. Pitää käydä hakee ne. Et joo. Nyt mun aika lähellä kameraa, niin ette tehdä missä mä asun. Mut siis tänään me mennään siis 12 Lintsille. Me mennään hakemaan mun kaveri niin 12 Lintsille. Me lähdetään 12 meiltä ja tullaan sitten se 12. Et joo. Ja sit me mennään Lintsille, portit aukee puoli yhdeltä kait. Ja tällä, mut moikka! Ainoa täällä kaupassa, tää on vähän noloa. No nyt täällä ei ole ketään muuta, tää on ainoa täällä. Täällä on auennut just äsken ja kello on. Enhän mä voitin tästä katsoa, mutta kumminkin toi. Siis meidän vanha koira söi näitä. Nyt Topi syö sit vähän erilaista ruokaa. Otetaan 2 tällaista. Ja sit vaikka Lopetikon naurusta kanaaseen lämpäri. Ennen mukana. Ja sit mä en nyt ehkä otan niitä, kun siellä on kaikki kotona. Ehkä. Ja sit mä käyn itelle yhden tikkarin. Mun pitää odottaa, että noi kassat aukee. Koska ne ei oo vielä auki. Vasta laittaa niitä silleen. Koska tää aukesi niinku pari minuuttia sit. Mun vaikka käydä hakea korimaan sit. Mä käyn kattoo tää tuotteita täällä. Noin, sain nyt ostettua ne. Tuli vähän silleen... Mut oliko siihen tuli joku toinen ihminen, että pystyy nyt mennä sinne kassalle? No, se niinku aukesi. Mä näkee vaan mun bussikilla mun pitää hajuu. Eikö? Mä menin vaan niinku sinne kasvitukkatuolle. Ja olin silleen... Mä ostan tän, mutta en mä ostanutkaan. Koska se oli niinku läppä. Ja... Mut sit mä menen bussipysäkille ja menen kotiin. Ja kotona syön aamupalani tälleen. Mä lähdetään vasta 12. Ja... Et moikka! Guys, bye! Kuvilkaa, kello on nyt 8.30. Mun bussi olisi tullut 8.30. Eli mä olisin vasta nyt lähtenyt sieltä pysäkiltä niinku tänne. Mä oon jo niinku käynyt kaupassa jo. Niinku, mitä? Siis... mitä? Musta nyt kun siihen bussiin on tosi pitkä aika. Ja pitäis sitä odotella tässä. Tulee, koska nyt on kuitenkin aamu, ne menee tosi harvoin niinku tällä aamuisin. Mutta tuolla bussipysäkillä ei oo ketään, mihin mä nyt meen. Eikä tossa toiseskaan. Että... Joo, mutta mä nyt en kuva enempää täältä pihalta mitään, että joo, moikka! Mä nyt siis oon lähes sinne Lintsille, mun iska on tässä alhaalla. Joo, mä otan siis hiukset kiinni sit tuolla autossa, mut joo. Mulla on tämmönen musta paita ja shortsit. Ja sit mulla on pitkät housut mukana silleen varulta. Mut joo, moikka! Bye! Mä oon nyt Iiriksen kanssa täällä Lintsillä. Ja me jonotetaan kahvikuppeihin. Siellä ollaan ipuja tästä. Niin ollaan. Ja nyt jonotetaan tähän. Joo.
Musta tuntuu, että tästä saa kuvata tästä kahvipurkkaista. Koska tää ei mene niinku silleen kovaa. Kaikki saatteessa saa kuvata. Niin, mut se on silleen. Tuolla niinku pitää silleen, ettei tipu niin. Se laita, koska siinä kaikki nikaiset. Niin. Mut joo, mä oon tässä ekoja tässä jonossa, et joo. Ekoja. Joo, me käy Pelletalossa ja me mennään nyt tästä eteenpäin. Me mennään tänne. Eiks tää tuossa sumua? Päästiin toi Pelletalo ohi. Me mennään tänne. Ei, tää tulee lisää näitä. Tuossa Iiris. Missä ne portaat täällä? Onko tässä? Eikö täällä? Ei mennä liukumäessä. Mennään nyt portaat. Eikö tää tuu jotain? Kato, tää alhaalla on tämmösiä. Ei nyt siis. Me ei menty liukumäessä, koska meillä on puhelimet. En mäkään. Joo, nyt tää laite on käyty. Mennään sit Salamaan ja mua pelottaa ihan sikana. Salama on niin kiva, just on molemmilla aina. Joo, moikka. Tän jälkeen mä sanon mun fiilikset. No mennään nyt Iiriksen kampusikalle ja me käytiin siis Salamassa. Kato tuohon tuohon. Otan kuvaa tuohon. Okei. Ei oteta. Iiriksen kaa. Me meidät mennä muistuttaa ammatillismeikkaa. Niin. Mut me ei pysty siihen. Niin, me mennään nyt siis tohon. Mihin me mennään? Me mennään Autorata, eli niinku törmäilyautot. Mä en tiedä, mikä on autorata. Törmäilyautot mennään. Eikö joo, ei mennä. Ja sit me käydään vessassa ja ehkä mennään kohta syömään. Joo, me mennään sen kerran syömään, sit me mennään johonkin. Mut me ei voida mennä syömisen jälkeen mikään hurkia laitteeseen heti. Mut musta tuntuu, että me käydään ehkä törmäilyssä, mennään sitten siihen maailmanpyörässä mennään syömään. Mut kun se maailmanpyörä on siinä vieressä. Me tehdään silleen, me mennään syömään, niin käydään vessassa. Ja sit me... Se on täällä. Eiku ei, en mä tiedä missä. En mä tiedä, ehkä se on täällä. Täältä on kyllä lyhyempi matka, mutta ihan me mennään nyt täältä. Mä oon nyt täällä vessassa. Katsotaan. Iiris on vielä vessassa. Ja se käy vasta sort, sitten mennään tämän jälkeen ehkä pelaamaan tätä peliä. Mä laitan tätä nopeasti hiuksiin. Joo. Nyt Iiriksen kanssa syömään, koska meillä on kauhea nälkä. Mä oon ruskea. Eikö se näyttää valitsemaan? No on. Onks mä? Oota. Oot sä? Ei se kyllä tässä kamerassa näyttää paljon ruskeammalta. Mennään nyt syömään hampurilais... Eiku mikä se oli? Niin on meidän hampuri. Et joo, mut moikka. Ai niin, nyt tulee mun reaktio Salamassa. Okei. Se ei ollut niin paha, mitä mä luulin, koska mun nyt se on paljon pahempi. Mut siis, musta tuntuu, että se oli pahempi. Eikö siis, se ei ollut niin paha, mitä toi... Mikä se on? Niin. Koska pikajuona meni paljon nopeammin niitä kierroksia. Se meni yleensä, se tyyppiltä meni 4 kierrosta, yleensä 3 kierrosta. Koska yksi yli sanoi silleen 4 kierrosta. Mut nyt me mennään syömään. Et joo. Lähdetäänkö mulla syömään? Me mennään sisälle syömään, koska ei ulos, koska lopussa tulee paljon syömään. Nyt me ollaan siis syömässä. Mihin sä otit? Okei, mä otin paprikamajoneesia. Joo. Oo, hieno. Sitten pepsiä. Sit sä otit ranskalaiset. Keijonottit ja sit mä otin rolleburgerin ilman tomaattia. Okei. Mä otin Tokista saman tämmösen paprikamajoneesin ja sitten hampurilaisen, saman hampurilaisen, mutta mulla oli tomaattia. Sitten tämmösiä paperi ja joo. Mä syön. Et joo, moikka. Me nyt vielä syödään. Mä kuvaan sitten kun me ollaan syöty. Joo. Moikka!
Ja moikka. Tultiin maisemajunaan. Kuitenkin puhelin tippuisi pois täältä. Apua. Me ollaan maisemassa, koska me katsotaan vähän mihin me mennään. Niin. Lemonade. Okei. Mut joo, me käytiin siis syömässä. Me ei syöty kokonaan, tai mä söin kyllä kokonaan sen hampurilaisen kai. Mä söin negerillä. Mä oon ihan täynnä. Niin ollaan. Me ei mennä vielä mihinkään hurjiin laitoon, muuten meillä tulee alas se ruoka. Ja se olisi mennyt turhaan. Mut nyt tää kohta lähtee. Mulla on 6% akkua, että mä en vielä kuvaa ehkä. Mä pitää käydä ehkä lataa tätä puhelin hetken. Siis kuvannut kauhean mitään, koska mulla on 6% akkua. Ja Iiris otti siis, minkä sä otit? Marja Pettis. Mä otin jäähdyjuomaa. Tuossa oli jotain kirpeä omena, kokis, joku mansikka. Et joo, me käydään vielä jossain laitteessa. Me ollaan käyty, hurjimmat laitteet on ollut salama. Ja toi salama. Sit se, mikä se Kaajuna ja tulireki. niin, tulireki. Mennään vielä kerran. Tulireki. Tulireki. Ja sit mennäänkö pitämään? Joo. Mutta me nyt syödään hetkessä. Mä käyn ostaa Karjalle tikkarin, koska se halus. Mä käyn ehkä itellä ostaa joku herkun. Ja mulla on täällä 8 vielä. Et joo, moikka. Yli 8 korjaan. Tää siis Iiriksen iskä tulee hakee meidät. Siis tää aika meni ihan sikanopeesti. Me oltais haluttu vielä jäädä tänne. Tää on ihan sikatyö. Tää on niin työtä. Me oltiin äsken salamassa. Niin oltiin. Me ollaan oltu salamassa 2 kertaa, sä oot ollut 3 kertaa. 3 kertaa salamassa. Sitten me oltiin Tulireissussa jotain koulua. 4. Ja sit me ollaan käyty pikajunassa. 4 kertaa. Vai 5. Ja sit me käytiin maailmanpyörässä, törmäilyautoissa. Me oltiin tehdä sikavuoksi näytteessä. Niin. Ja tää oli eka vuosi, kun me uskoisin mennä salamaan. Niin. Ja Siis se oli niinku meidän eka kerta, kun me ollaan niinku vähän sitä. niin oli. Ja nyt me lähdetään. Ja mä näytän kotona, mitä mä ostin. Ja voitin. Et joo, moikka! Sano moikka. Moikka! Nähdään ensi videosta. Moikka! Tää video on kuvattu ehkä silloin kun kesäloma alkoi. Eli no se alkoi lauantai, mut me oltiin sunnuntai Lintsillä. Eli siitä on jo ehkä 2 viikkoa. Mä oon tosi hidas oikeesti editoimaan. Mä yritän niinku vähän ehkä nopeuttaa tätä. Mut mä ajattelin, että mä kuvaan, tää on siis talvovetus. Ja mä nyt näytä sitä niitä voittoja. Mä ostin siis jotain herkkua, mutta en mä enää muista, mitä mä ostin. Ja sit mä voitin semmosen Popit-pelin, mut ei mitään missä se on. Joten mä en voinut tosta. Mut se on semmonen peli. Et joo. Ja joo, Iiriskin voitti sen ja sit mä ostettiin karkkiin. Ja joo, meillä oli ihan kivaa. Kiitos Iiris, kun tulit mun mukaan Lintsille. Mut mä nyt tein tämmösen lopetuksen aika myöhässä ja mä sain vasta editoitua tän niin loppuun tän videon. Et joo. Mut mä yritän tehdä silleen, että mä kuvaisin aina joka sunnuntai että joka sunnuntai mä julkaisen jonkun videon. Et eikö se olisi aika hyvä idea? Aina mun mielestä, koska mä tykkään kuvata videoita, mutta se editointi on vähän semmoista ärsyttävää. Mut ei sikään ole ärsyttävää. Mut joo. Mut tehdäänkö silleen, että joka sunnuntai tai keskiviikko tulee ainakin 1 video. Mut en ole varmaan keskiviikosta, mutta ainakin sunnuntaista. Niin silloin pitäisi ainakin tulla video. Mutta jos ei tuu, niin sit mä en ole vaan ehtinyt editoida, joten sit voi tulla maanantaina. Mut me ollaan lähdössä siis laivalle, mut mä en ole varmaan mikä päivä me lähdetään sinne. Mun äiti tulee lauantaina, sit sunnuntaisi mun tässä julkaista joku video. Ja joo, me lähdetään ehkä 2 viikon päästä niinku Ruotsiin. Ja sieltä tulee sit maineet niinku koko se risteily. Et se tulee niinku yhteen videoon. Me ollaan siellä 2 päivää kaikki. Niin sit se on niinku sillä tulee se risteily juttu niinku kokonaan siihen videoon. Niin. Joo, et mä kuvaan niinku yhden videon, mä kuvaan siitä silleen niinku PT2. Et mä vaan kuvaan niinku yhden pitkän videon, joka tulee kestää ehkä puoli tuntia. Sitten tulee sitten vielä video. Joo. Mut ei mulla oikein muuta. Kiitos kun olitte mun ja Iiriksen Lintsi-videolla, Lintsi-päivässä. Ja joo, tää tulee vähän myöhässä, mut joo. Näitä on kiva katsoa sit kun ollaan vähän
Joo, mut joo kumminkin. Mut nyt mä jatkan editoimista. Nyt mä laitan tämän pätkän tänne videolle ja julkaisen sen huomenna. Bye! Ai niin, ja muistakaa tilata kanava ja tykätä tästä videosta. Koska mä tiedän, että te tykkäätte näistä videoista ja te haluatte, että mä teen näitä lisää. Jos tää saa 10 tykkäystä, aika vähän, mutta kumminkin 10 tykkäystä, niin mä teen, että joka sunnuntai mä lähetän videon. Mä voin näitä yhden jutun. Mä en oo siis kertonut, mutta mä siis sain uuden puhelimen ja me ollaan muutettu. Mä en oo sitäkään kertonut teille. Me ollaan muutettu siis. Niin tulee sitten jotain niinku tämmöstä niinku huoneen sisustusvideota tulee. Tai no, yritän tehdä. Mut mä oon siis saanut uuden puhelimen ja me ollaan muutettu. Joo. Mut kiitos kun katsoitte videon. Moikka!